Pati Ralla, se olisi Tupekeijo täällä ihan itse. Täällä olisi tuttuja, katsotaan. Kuka siellä? Joo, se olisi Turkkisen Ville. Pitkästä aikaa. Joo. Ajasko Ville vaikka GMC:n pihalle ensimmäisenä? Aloitetaan GMC:n tiskauksella. Ja Joo, siellä on aika hyvät höpinät, kun laittaa se tulille se meikäläisen kikottimen. Ja miksi se tehdään? PH-arvon takia. Ja täällä olisi Nanoksen kehittäjä itse. Joo. Tommi. Ja jutellaan Tommin kanssa tuossa pihalla paremmin kuin kuullaan. Joo, nyt on sen perän kova. Joo. Niin, nyt tässä ollaan pihalla ja mä Tommin kanssa juttelen. Kerkeekö sä Tommi kertoo, mikä on tuote? Eli tuote on täysin suomalainen, niin keraaminen pinnote ja oikeastaan tää on tavallaan niinku järjestelmä, kuinka se kuuluu laittaa. Se on semmoinen oma systeemi ja tää on vähän erilainen, mitä yleensä markkinoilla on totuttu. Eli tää on semmoinen tuote, mikä itsessään niin vedetään niin kuin nopeasti. Se on hyvin nopea ja helppokäyttöinen. Eli saadaan silti samat aikaan kuin jollakin niin kuin kalliimmillakin aineilla. Joo, mitä viksaamot käyttää. Niin, mitä viksaamot käyttää. Joo. Tätä käyttää Suomessa jo viksaamoissa. Sitten tätä käytetään Espanjassa viksaamoissa joissain kohdissa. Mutta niin, muuten tämä on ihan sillä, että ollaan vasta niin kuin lähdetty tätä Suomessa markkinoimaan. Joo. Mitäs me nyt tehdään? Eli nyt niin Jere tekee tässä sillä, että niin kuin näette, niin tässä on tällainen, mä näytän tosta nyt vaikka tää Nanovossi 10. Tää on aivan uusi tuote, eli tää on todella nopea emäksinen pesuaine, mutta se on tää APR-teknologia, eli tää perustuu koko systeemi. Tätä laitetaan tollanen niin kuin viitisen korkkia tähän pesuveteen. Joo. Ja tolla käydään niin kuin se ajoneuvon pinta läpi. Tämän voi laittaa myös vaahdottimeen, eli tästä tuli sellainen uusi versio tuli sillä, koska kaikki haluaa vaahdotusta, vaikka se on mun mielestä niin kuin jossain tapauksessa tehdään niin kuin yksi työvaihe ylimääräistä. Niin, periaatteessa turha. Niin, tavallaan turha. Joo. Niin tämän pystyy laittamaan siihen minkä tahansa pesuaineen joukkoon, niin se muuttaa kaikki pesuaineet, niin, jotka on korkeasti emäksisiä. Joo. Niin suurimman osan se pystyy muuttamaan niin keräämiseksi pesuaineeksi. Joo. Eli nyt justiin, kun toi on pesty, niin siinä on liuotinta käytetty, niin saadaan se pH-arvo alas. Joo, eli nyt se tehdään sillä, että se nostetaan, se täytyy olla vähintään silloin, kun tehdään toi pinnotus tuohon pesun jälkeen, niin kuivauksen jälkeen ja näin, niin se pH-arvo pitää tuossa päästä olemaan vähintään 9,1. Okei, joo. Eli tässä muutetaan pH-arvoa ylöspäin. Ylöspäin. Joo. Eli se on nyt neutraali, se on 7 yleensä pinnoilla, mutta sitten kun mennään katsoa tuosta noin, niin se täytyy saada nostettua ylös. Ja lyhyesti, miksi me nostetaan se ylös? Siksi, että se tarttuu sitten se varsinainen pinnote. Kyllä, koska se pinnotetaan. Siinä tapahtuu protolyysiä, joka tietää tällaisesta sähkökemiasta ja vetyionin hyppimisistä toisiinsa, niin ne ymmärtää, mitä siinä tapahtuu. Eli tässä ei ole liimaa, tässä ei ole hartseja, tässä ei ole mitään sellaisia, mitä normaalissa pitää. Joo. Ja sitten tuossa vielä näytetään se, että minkälaisesti se laitetaan. Se on tosi nopea sitten tehdä. Ei jätkä, mikä elokuva? Wax on, wax off. Niin. Kuka tietää? Se on toi Karate Kid. Joo. Kyllä, ja kurkipot. Niin, joo, juuri näin. Ja sitten repes verkkari. Niin. Joo. Ja itse tuotehan on tämän näköisessä purkissa. Sumutipurkki. Tämmönen helppokäyttöinen. Ja sitten tämähän ei kuivu, vaikka jää korkki auki. Joo, siinä se kestää 3 vuotta, niin tuo pitää, niin kuin, ei tule hukkaa yhtä. Joo. Nyt arvioidaan, tämä pullossa on 250 milliä, niin annetaan se Villelle. Ville kattoo painon, nimittäin nyt käytetään vaan tätä pulloa. Ja nyt otetaan, tässä on 17 metriä pitkä auto ja 6 metriä leveä. Niin nyt Ville kattoo, paljonko sitä ainetta kuuluu. Joo, mä laitan tämän iPhonen vaakasovelluksen. No niin. Joo, noin, nyt on hyvä. Niin me tiedetään, että käytetään tätä pulloa sitten, kun se on pinnotettu. Ota sen, kokeile säkin, kato. Se on ihan täys. Joo, ihan täys, joo. Elikkä
kun normaalisti niin ajatellaan, jos laitettaisiin nyt, niin sitähän sumutetaan kauheasti. Niin tällaistähän menee helposti niin vajaa pullollinen tähän autoon. Oh, ja tämä on iso auto. Tämä on iso auto. Eli nyt pidetään tämä nyt mielessä, että paljonko siihen menee. Joo, 725 tämä on pitkä ja mitä tämä oli kaksi ja mitä tämä on leveämmästä kohdasta tuosta pari puolesta. Ja sitten tässä on vielä nämäkin pinnotetaan kaikki. Eli mitä tästä pinnotteesta voidaan kertoa, niin tällä pystytään pinnottaa kaikki tällaiset rosterit, alumiinit, kromit. Tällä pinnotetaan muovipinnat, tällä pinnotetaan aivan kaikki mitä... Ikkunat, tarttuuko lasi? Kaikki. Tällä vetää nimenomaan lasipinnat. Vedätkö sä vanteekkaan? Kaikki. Joo. Eli tässä vedetään vanteet ja... maskit, kromit, kaikki tehdään sitten, kun se on. Niin nyt tuosta aineesta, kun huomaa ton, kun mä puhuin siitä vaahdottamisesta, niin Jere, tuus tälle puolelle näyttää, vedä tästä näin, niin toi aine ei vaahto. Ja miksi se ei vaahto? Se on itse asiassa aika pitkän ajattelun tulos, miksi se ei vaahto. Nimittäin kato, jos se on oikein vaahtova aine, ja sitten kun ruvetaan autoa kuivaan, niin se, koska tätä ei saa pistää niin märkään pintaan ollenkaan, tätä pinnotetta. Niin nyt kun se on vaahdossa, niin tilan tiivisteen välit kaikki on täynnä vaahtoa. Se vaahto sitoo itteensä kosteutta, joka aiheuttaa sen, että tämä pinnotus ei välttämättä toimi. Siksi tehdään tämä aine, tehdään niin kuin käytetään tätä, että siinä ei ole sitä vaahtoa. Mutta jos haluaa vaahdotinta käyttää, niin täytyy ottaa huomioon, että täytyy myös oven välit kaikki putsata. Joo. Niin kuin aineilmalla vaikka laskee. Esimerkiksi, joo. Niin kuin tuosta näkee, että ei kyllä vaahtoa yhtään. Tässä aineessa, nytten tässä Nanovos 10, niin siinä on piidioksidipohjainen aine, eli se tekee tässä vaiheessa jo, niin tekee siihen tartunnan piidioksidille, eli keräämiselle pinnotteelle. Joo. Onneksi pääs tähän kaverille, niin tekee. Ja... kiipeä tonne noin, niin muutetaan ne sitten. Avaa perälaudan vaan, niin pääsee sieltä. Onneksi... Niin nämä muoviosat kaikki pinnotetaan ja siitä tulee semmonen, siitä ei niinku tuu kiiltävä, mutta sen näkee, että siinä on se pinta. Joo. Te teette noin hyvää työtä, että sinne katollekin. Ja eiköhän siihen voi reunaa polvella vähän astua, kun on tommonen kevyt kaveri. Joo. Ja sitten ove auki, niin pääsee kiipeämään. Kyllähän se työlaitteeksi on Amerikassa keksitty tää auto. On. Ja kiitos nimelle mainitsen, mutta kaverille, kuka eilen topeti painepesuria, kun se oli oikeesti ryönä, niin kun mä taas sotkin. Ja sitä ennen Ossi oli pessyt sen ja näin. Niin. Mut katsotaan tossa sisällä, miltä he näyttää se homma, niin lisää kun aletaan tekemään. Käytetään raakana tätä. Joo. Pikku tippa. Kun täällä näkyy näitä ruostepaikkoja niin kuin kromipuskurissa. Niin katsotaan mitä rupeaa tapahtumaan. Irrottaako tää aine ruosteen siitä vai ei? Eli nyt ei tarvi käyttää vannehappoja eikä mitään. Tää poistaa kaikki ruosteet. Ja mä justiin noita mietin, että pitääkö Coca-Colalla tehdä vai millä. Että kun... siinä on kuitenkin. Nano vas 10. Joutuuko paljon hinkkaa? Anna mä kokeilen. Ei, mitä se? Kato! Se lähtee ihan sinimissä. Terve! Kato nyt! Joo. Ja tää ei oo mikään hokkuspokkus juttu. Sieltä se vaan lähti. Enkä mä paina muuta kuin semmosella kolmen kilon voimalla. Ei mulla lähde vielä mikään niinku niin orvaskerelle. Ei oo paljon apinaraiva. Joo, ei tää on sillä tää keskittyy aina sillä, että tää on niinku oikeesti... Se laitetaan vannehapot tai joku, niin niistä tulee aina, kato semmonen paha haju. Joo, jos lisää ruostetta, se on ihan kiva. Niin tällä lähtee, ei haise yhtään pahalle täällä. Ja niin ruosteet lähtee jätkä, ja metalli ruoste irta. Lähtee, kun hinkkaa tällä. Niin, lähtee ihan sormella tosta, kato kun raakana vähän rättiin ja sitten, niin kyllä lähtee hyvin. Ihan ihme juttu, MacGyverin hommia he. Joo. Ja tää on ensimmäinen, monet on kysynyt meiltä, että miten tää homma niinku toimii, että voiko tää niinku olla totta, mutta nyt se on ainakin nähty. Nyt on nähty, että lähtee. Joo.
Eli kaikki alumiinivanteet, kromivanteet, kromipuskurit, kaikki missä on ja tällainen näin, niin kannattaa käyttää nanovossi 10, niin siitä lähtee. No. Nyt kun mulla on sormi nanopinnotettu tai, niin. tai jotain, niin onko se turvallista? Se on oikein turvallista. Oh, ja nyt tämän, kun tietokoneelle menee... Niin... Eli nyt se, mitä sä tunnet sormissa, niin, niin tämähän tuntuu tämmöiseltä niin liukkaalta niin ja limaselta. Niin se tarkoittaa sitä, että se on voimakkaasti emäksinen sain. Silloin taas, jos se on hapan, niin tästä tulee sellainen, että ei liiku niin kuin ollenkaan. Eli tuosta niin tuollaisella pystyy sen testaamaan jokainen. Olisiko pesu. Hapan olisi iholle huono? Se on hirveän huono happo. Emäksinen ei vahingoita. Tämä ei, mutta sitten taas emäksinenkin sitten, kun se on jotain oikein kauhean korkea se pH-arvo, niin sitten se alkaa olemaan. Mutta tässä nyt päästään sinne 9-10 pintaan tässä, niin se ei ole vielä, niin kuin tämä ei tarvitse... Niin kuin välttämättä suojahanskoja, mutta kun tekee työkseen näitä, että joka päivä, niin sit mä pitäisin kyllä kaikki suojavarusteet. Muutenkin. Että ei käy kuin mulle, että kerran putsasin vähän johtoja nähä, niin kun piti kolvata, niin suolahappoa sormille ja oli pari haavaa, niin kyllä Peltomäen poikakin juoksi. Nyt me päästiin sisälle ja Jere siinä kuivaa. Ja eikö se ollut justiin, että se pitää olla kuiva pinta? Tämä pitää olla täysin kuiva se pinta. Sille ei voi mitään, jos joo. esimerkiksi päältä niin. valuu vesiä jotain. Mutta se, että tämä pitää tehdä kuivana, koska se, tämä ei ole sellainen aine, mikä reagoi niin kuin, positiivisesti veden kanssa. Se on sama asia, kun tähän menee alkoholia tähän aineeseen, niin se rupeaa kuumeneen kauheasti. Joo. Eli tämä on reaktiivinen aine. Joo. Se on, juu. Ja nyt tosiaan, niin tämä on ihan tarkka kuivaus, että kuivataan autoja. Sen jälkeen, kun se on ihan kuiva, niin sitten ruvetaan vasta siihen pinnotustyöhön käytännössä. Joo. Ja paljon sä sanoit, että henkilöautoihin riittää toi pullo? Tällä hetkellä nyt, mitä on kaikki testit ja arviot, niin se on noin 30-50 milliä henkilöauto. Tässä on 250 milliä. Eli joo. käytännössä semmoinen 5 auto. Joo. Me itse ollaan tehty sillä tavalla, kun me testattiin tätä autoihin, niin me otettiin niitä sellaisia... No, varmaan tämän mittaan, taitaa olla pitempi vielä joo. toi matkailuautoja, semmoisia korkeita. Joo. Ja niitä meni 2, sitten tehtiin siihen päälle 2, niin oli 2 henkilöautoa, ne oli tosi Ford-fokuksia, ettei mitään SM-mersuja. Mutta ja sitten yksi moottoripyörä siihen. Joo. Eli ne pysty tekemään yhdellä niin kuin pullot. Joo. Eli todella riitto sai. Joo, on siinä kyllä niin kuin... Ja sitten kun sä oot vielä kehitellyt Tampereella tämän kotimainen tuote. Tämä on täysin kotimainen tuote. Joo. Ja tässä on sillä, että ja vielä niin kun kehitystä tehdään ihan koko ajan, että se mitä se nyt on tällä hetkellä, niin mitä se on puolen vuoden päästä, niin mitä koko ajan kehitetään, että me ei olla jääty yhtään niin kuin lepäämään mihinkään. Laakereille. Niin, joo. sillä lailla kun sanotaan. Eli töitä tehdään sen tuotteen eteen ihan koko ajan. Joo. Ja mä laitan tähän ne nettisivut alle kuvaukseen, niin löytyy sitten tietoa sieltä. Ja sitten multa voi kysellä, niin mä vastaan mitä mä osaan tähän kaiken mahdollisen. Tollainen. Ja mun kauttahan niitä voi kysellä, niin mä sitten järkkään asiaa eteenpäin tätä tuotettani. Joo, tää on. Ja sillä tässä ollaan niinku, hän nyt testaa tässä, Rane testaa sen asian, niin saadaan niinku juu. hoidettua sitten. Niin saadaan näkyä, minkälainen siitä tulee sitten. Kun siitä katselin, että toi olisi pitänyt myllyttää toi auto, jos hyvä haluaa, että kun siinä on harjannaarmua on, niin on aika paljonkin. On tässä vaikka se on muutama vuosi sitten maalattu. Niin... No niitä tulee aina. Joo. Ja monet tosiaan ne puhuu siitä, että aina tehdään keraaminen pinnate täytyy myllyttää. Totta joo. kai se on hyvä myllyttää. Mutta tämä aine on sellainen, että esimerkiksi jos tehdään myynti niin kuin autoja, joo. niin ei ole välttämättä aikaa myllyttää. Joo. Ja tämä on niin kuin tämä... puree todella hyvin niin kuin tällaiseen, ja tämä peittää osittain niitä, niin kuin vie, täyttää niitä naarmuja joo. siellä. Että vaikka, koska tämä on semmoinen niin ohut neste, niin se menee tosi syvälle sinne huokosiin joo. maalipintaan.
Ja eikö tässä ollut 15 tonnin takuu ja on, vuosi? On, ja meillä on nyt justiin, että meneillään testi. Meillä on ajettu nyt, se on 6.6. pinnoitettu auto ilman myllytystä, niin tällä hetkellä siellä on yli 30 000 ajettu, ja pinnoitteet on edelleen pinnassa kaikki. Joo. Ei ole niin kuin se, ei se siitä ole mihinkään lähtenyt. Sitten me ollaan vielä tehty testiä esimerkiksi, kun sen pinnoitteen laittaa, niin pystyy tinnerillä pyyhkäseen, niin ei lähde mihinkään. Joo, no se on aika hyvä. Se. Eli, joo. Täällä on ilmoitus kova nyt. Mutta ei niin, nyt sä aloitat sitten. Joo, eli nyt mä näytän tämän, niin kuin, tämähän pitää tehdä niin kuin paneeli kerrallansa. Joo. Ja nyt kun niin tehdään, niin eka tietysti sekoittaa tämän pullo ja sitten odottaa, että sieltä rupeaa tulemaan. Niin kannattaa tällään, varsinkin tällaisen nyt kuivaan autoon, niin muutama suhaus tuohon rätille. Ja sitten tämä määrä, minkä verran laitetaan. Eli nyt siis todella katsotaan, paljonko kuluu. Tämä on täyspullo ja nyt sitten katsotaan, tämän verran nyt hölskyy. Joo. Ei paljon hölskyy. Joo, ja mä kokeilin, niin se oli täyspullo. Eli nyt, niin tuohon näin on sen verran iso, niin pistetään 5 suhausta siihen. Joo. Ja tossa tapahtuu nyt se tämän niin näkyy jo. Se tapahtuu, se on ihan, se on niin kuin, toi on se juttu, mikä siinä niin kuin tapahtuu. Oh, ja sitten kun vertaa, tuossa näkee sen rajan ihan selvästi. Oh, ja tää tuli, se on nyt välittömässä, se on muutama sekunti ja pinnote on valmis. Joo, ja sitten se kestää, eikö se 12 kuukautta joo kestää ja se 15 000 kilometriä. Joo. Se on ihan niin kuin, eli monta suikkausta sä vedät tuommoiselle puolikkaalle konepelille? 5 tähän, tää on niin. 5. Joo. Ja sitten se näkyy tuossa se, miten. Mistä tietää, että on tarpeeksi, mutta ei liikaa? Sen tuntee kädessä. Okei, okay, mutta mitä jos on semmoinen, joka ei ole vielä. No sitten niin, jos sitä laittaa liikaa tuohon, niin kuin näin, niin kuin normaalisti laitetaan, niin tämähän ei kuivu ollenkaan. Ei. Ei, mutta eipä tähän tule pinnotettakaan nyt. Joo. Elikkä okei, elikkä siis se pitää olla sellainen puolikuivana. Se pitää, eli se ei pinnotu, jos se on niin kuin märkä. Joo, niin. Ei, vaan se tuossa mä näytän. Näkee, että siinä niin. Niin kun tuohon mä nyt suihkatan, niin se näette sen, niin kuin sen, elikkä se haihtuu. Joo, niin eli se silloin just on haihtuminen, niin hieno. Silloin kun sä näet sen, niin silloin se tapahtuu, se protolyysi. Aivan, elikkä sä periaatteessa sä haluat siihen semmoisen harso. Ihan, vaan harso. Joo. Ja nyt kun sitä koittaa tälläin, niin sitä hei, pintaa. Ero. Siellä on molemmat tehty. Ai no ei, sitten mitään ero. Niin. Mä ajattelinkin, että kun ero. Mutta koita tätä ero. Koitas tää ero nyt. Tossa. Sitä. Kuuntele. Tästä kuuluu mekin. Kuuluu niin kuin ääni semmoinen. Joo. Se on ihan. Joo, ei kuulu. Siis ero on ihan niinku. On hillitön ero. Tuus kokeen ero. Joo. Mä otan kamera. Noin. Mä pääsen kanssa. Kalle pääsee hipelöimään autossa. Joo. Onko se legendaarinen räkästä Jorbi? Joo, tässä huomaa. Onpa oikeesti niin aivan mahtava ero. Tuosta lähtee kuin vesi hanhen selästä. Joo, ja se on muutamassa sekunnissa oikeasti valmis se pinnotus. Joo. Joo, ja toi on ihan nahee tää pinta. Ja nyt vedetään tähän näin. Onko sen palaa? 5. Niin, sen verran. Joo. Ei tuota kulukkaan sitten. No ei sitä kulu, kun ajattelee vaikka tämmönen 725 pitkä auto. Niin. Mites sitten, voiko toi rätti tulla liian märäksi? Voi, silloin täytyy vaihtaa. Mistä sen tietää? No sitten siihen sitten, ei tule ei sitä enää, se semmoista. Silmä, niin ja sen tunteet. Niin kuin ei enää haihdu. Ei haihdu. Joo. Nyt odottaa hetke. Niin katsoo. Ja sitten se alkaa niinku välittömästi, sinne tulee semmoisia teräviä kiiltopisteitä. Auringossahan sen näkisi ihan hirveän hyvin. Joo. Mutta nyt se on jo valmis. Joo. Eli tässä on taas yhtäkin liukas pinta. Joo. Se muuttui heti. On se. Joo, ihan eri tuntinopeuden. Oh, se on aivan niin kuin eri. Sitten sama joo juttu. Joo. Ikkuna. Niin. Tultiin vähän hoitaa Ranin autoa. Vedetään niin ikkunan pinnoite. Joo, niin se käy ikkunoihin, niin se on hyvä. Kaikki peilit. Ei jää lumikaan niistä kiinni. Ei. Ja sitten se on niinku,
raskaaseen kalustoonhan tällaisella, kun tekee hytit, kaikki tämmöiset, niin se on niin nopea. Joo. Ja sitten tällaiset kumitiivisteet. Joo. Niin ei muuta kuin yli vaan, ja hetken päästä kun koittaa sitä kumitiivistettä. Ja samoin nämä muoviset osat. Joo. Niin nämä muoviset osat, niin sen näkee, kun se tulee siihen se pinta. Joo. Se on nyt heti valmis, niin siitä tulee ihan uuden näköinen. Joo. Tommi tuossa näyttää sun kehittymistä tommoseen. Okei. Okay. Kaikki pinnat. Nyt Jere, jos sä jatkat tästä näin, niin... Joo. Nimittäin tunnen, että ehkä ei ole. No nyt se rupeaa olemaan valmis se ja me niin kuin hitaasti tehty, niin vähän rapia 20 minuuttia tämän kokonaan. Ja kyllä sit näkee, että se kiiltää ihan kameran kautta niin kuin tosiaan. Joo, ja nyt tässä näin, paljonko täältä siis näin ison auton, niin Ville arvioi. Menikö puolet? Ei mennyt. Olisiko mennyt neljäsosa tai kolmas? Mä epäilen just neljäs. Otetaan ihan uusi. Annas mä kokeen. Tuossa on uusi puu. Kolmas osa. Neljäsosa. Paljonko pitäisi mennä? En mä tiedä. Ei, siis vaikea iso kokeilla. Ei paljon. Ei ole paljon oikeasti. Se on tosi vähän. Alle kolmasosa, sanotaan näin. Mä sanoisin kanssa saman. Joo. Auton koko. Joo, ja tää hölskymällä ääni, niin tää joo, ei niinku... Ei se vielä... Ei hölsky silloin. Likes. Pitäis olla grammavaata. Pitäis olla grammavaata. Pistää iPhonen taas, niin näkee siitä. Niin. Niin. Siinä. Eli ton verran näin iso on auto. Joo. Jossain siinä semmoinen. Eikö se olisi suurin piirtein siinä? Joo. Mä kurkkaan sen. Kurkka. Koska tää on nyt sellainen, monet ajattelee, että tätä menee niinku pullollinen. Joo, aina, mutta ei mennyt. Ei sit on mennyt hei niinkään paljon. Kato. No juu, siinähän ei sitä ole ihan kuin pikkasen mennyt. Se on... On tossa mun sormen niin, kohdalla no, se siinä, raja. Siinä jossain. Niin, jo. Ei terve. Ei sitä mennyt sitäkään vähän. Joo. Ja siinä on niin kuin pikkusen paljon neliöä tässä autossa. Oh. Hei, kauaks toi nyt kestää toi pinta? Tää kestää siinä nytten 12 kuukautta. Joo. Ja 15 000 kilometriä. Niin, takuu. Niin, se on niinku se takuu. Mutta me ollaan aina suositeltu sillä, että esimerkiksi keväällä ja syksyllä tekee sen uudestaan, niin silloin siitä myös ne pinttyneet kaikki liat, mitkä on tuolla helmoissa ja muuta, niin saadaan pois. Joo. Keväällä ja syksyllä puolen tunnin homma. Oh. Niin. Tämäkin pitää tehdä rouvan autoa sitten, kun saa sen ekat tiskattua. Joo. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että paljonko jossain autofiksaamossa nämä tekee tällaisia, ottaa niin kuin autoliike lähettää myyntifiksiin autoja, niin sä teet tällaisen auton niin 10 minuutissa minuutissa niin vetäsee auton, niin niitä tekee niin kuin aika nipun päivässä. Joo. Että se on niin kuin tässä, millä niin kuin pystyy myös yrittäjä sitten tekee itsellensä sitä elantoa sillä. Pitikö Ville kiertää auto, niin näkee, kun se kiiltää. Tämä muuten kiiltää tässä kamerassa kiiltää ihan toisella tavalla vielä. Näyttää tosi hyvältä. Sitten tämä muovipintakin on, tämä tuntuu liukkaalta. Enkä mä sano ihan lämpimikseni, enkä huvikseni. Jos tämä olisi huono, niin mä sanoisin, että se on huono. Mutta kun se on aika hyvä. Toikin kiiltää todella. Todella hyvin. Ai jettä, kyllä tuli Ranelle hyvä auto. Siihen. Joo. Ja auringonvalossa se näkyy aivan niin kuin, se oikein leimahtelee siinä. Joo. Se on kyllä hyvä, hyvä tuote. Se on kumipinnoille, maalipinnoille, ikkunapinnoille, rosteripinnoille. Perikin noissakin tuo... muuten, joo, näissä huomaa tosi hyvin. Ei tähänkin ole vedetty tähän. Ei siihen ole. Ei. Opinnot. Joo. Eli nämä kaikki tämmöiset pinnat. Joo, lamput. Näistä tulee ihan kuulua.
Joo, kun ne äkkiä päivettyy niin tuolla. Päivettyy se on, niin niistä ne tulee ihan kuulee. Joo. Tuosta mä tykkään, että voin vetää tuohon ikkunaan, kun mä oon joskus vetänyt, tiiäksä, sitä viisi sateesta. Mäkin ostin sitä, mun piti vetää tähän. Se on hirveä tähän. Vaiva, kun se pitää vetää silleen, mitenkä se pitää ensin pestä ja sitten siinä on monta vaihetta, mitenkä se pitää laittaa. Mun piti vetää sitä, mutta en mä oo vielä kerinyt, kun sen takia, kun sinä saa hinkata niin paljon. Hei, onko kyllä mitään vettä, että voidaan ruiskuttaa tuohon, että katsoo, että miten se menee? Joo, jos on. Joo. On kyllä kova tuote, ei voi muuta sanoa. Mä mietin itekseni, että mihin kaikkialle tätä nyt voi laittaa, että ikäs sentään nahkapenkkiin. Pistetään ihan pikkusen nahkapenkkeihin näin, niin saadaan se tosta. Ja sit katsotaan, että tuliko siitä nyt semmoisen limasen kiiltävä, kun niitä silikoniaineita ja kiillotusaineita laitetaan. Tosta on vähän se. Tossakin kun on liikaa pikkusen, niin pyyhkä sitten. Niin se putsaa siitä jopa vähän sitä likaa samalla pois, eli se on niinku, ja nyt te katto. Se ei tuolta ota siirtä vedät ne. Onks, hei, niin tossa on esimerkki, toi näyttää kiiltävämmältä toi kuin tämä. Tää on tämmönen, kiva, tässä on tämmönen premium. Tässä on tämmönen erikoinen pinta. Että, hetkinen. Mutta katso, että onko se nyt niinku, johtuuko se siitä, että siinä on niinku eri materiaali, josta on korjattu, vai mitä siinä on niinku ero? Niin, onko siinä uusi penkki? Niin, mä luulen, että tää on verhoiltu niin, uudestaan. Niin, se on uusi penkki, joo. Mutta sitten tää on nyt pyyhkästi. Joo, nyt ne odotetaan hetki, että se kuivahtaa. Ai niin, se on vielä vähän kostea. Eli se 300% itsessään niin kuin venyy mikroskoopin alla se pinta. Eli kun se pinnoite pistetään, niin sen pystyy pistämään tähän nahkaan sen takia, koska se venyy 300%. Tämä ei halkeile, eikä, ja tämä ei ole sellainen, no Ville taas koittaa, onko tämä silikoonimaisen tuntunen vai ei? Ei tunnu, ei tunnu. Ja kuuntele äänestä. Ei kuulosta siihen. Pystyykö laittaa kone kojelaan? Ratit kaikki. Ei tule liukkaa. Ei tule liukkaa ratit. Ei mikään. Vittu, mä haluan laittaa kyllä mun autolle. En ole pitänyt mielestä niin tarkkaa kirjanpitoa paljon kuin siinä välillä. Sitten tämä on niin kuin siinä hyvä, tämä tuote, eli me ollaan tehty, niin mehän ollaan tehty kaiken kaikkiaan 1200 maalikorjausta, joko ylimaalauksia, puskurimaalauksia sun muita, mikä on saman tien, kun auto on ollut, se maalipinta on ollut kuiva. Siis puhutaan tunti 24 tuntia kammiosta ulos, niin me ollaan pistetty pinnot. Se on 1200 kohteeseen testattu. Eli kestää, niin kuin automaalari pystyy pinnoittamaan sen auton niin kuin oikeasti välittömästi sen jälkeen, kun se on kuiva. Joo, eli mäkin pystyn tuolla, kun on ne ilkivaltakohteet, niin siitä kun mä sillä kynsilakkatöpöpullolla vähän töpöttelen, niin heti pinnot. Kyllä, heti pinnot. Joo. Loistavaa, kun en uskaltanut töpötellä, kun mä ajattelin, että jos se jotenkin vaikuttaa. Tää on. Ja kyllä no rosteriputkekin kiiltää ja auto on kyllä kuus. Niin, kiitoksia paljon tästä, että teitte tätä. Oo, ja mielellään esitellään, että erikoisempi auto, että aina tarvii jotain Mercedesia laittaa. Niin, totta. Pitää vaan se rouvan vanha Mercedes, kun saa sen tiskattua. Niin ei se niin vanha. Onhan se 11 loppuvuosi, eli 12 niin kuin malli. 350. Niin, 350 CDI, neliveto. Joo, kävin tästä. 3-litran V6, 307 heppaa, kun se on optimoitu, niin kipittää ihan kivasti. Se kipittää hyvin. Joo. Tietää, miksi on sille hyväksymään. Joo. Ville otti karstat venttiileistä pois. Ja sitten kun saa ratista vaihdettua ne vaihteet, niin se on hyvä. Ville oli tottunut siihen, mutta majan automaatilla, kun tämä automaattimies. Kyllä automaattimies. Joo. Näin. Ja tässä käsitellään moottoripyörää. Sitähän pystyy pakoputkenkin. Kaikki pystyy. Ja nämä on esimerkiksi nämä muovipinnat. Joo. Nämähän on semmoiset, mitkä helposti, kun nämä on naarmuisia, nämä kerää likaa. Joo. Nyt kun siinä vedetään tämä nanospinnat, niin näistä lähtee ja se lähtee ihan suhauttamalla se lika pois. Joo. Ja nämä kaikki pystyt, siis se käsitellään kaikki. Eikä, ja nyt kun tämä näkee, tämä oli
Niin, mutta se on eri tuntunen. Se on ihan täysin. Vai mitä mieltä Ossi? Joo. Ja on sitten se. Kaikki moottorit, niin kuin tämäkin, niin nähdään lämpenee vaikka kuinka kuumaksi. Niin ne on nyt kaikki tehty. 1150 astetta toi on kokeiltu sen kestävyys, sen aineen. Ja esimerkiksi kaikki pakoputket ja kaikki pystyy harrikoissa ja moottoripyörissä vetämään ja siitä tulee aivan. Se on ihan todella hienon näköinen semmoinen niin kuin kiiltävä pakoputki. Joo. Toi on hyvä, kun ostin tota käyttöpeli, niin no se on, joo. Lähtee kura paremmin sun muuttaa. Ei, kyllä nää on sillä lailla, että se on monipuolinen aine ja nimenomaan soveltu. Ja nyt teki, kun katsoo tuota pyörää, niin kun tässä on nyt pakoputkissa se. Joo. Niin täällä niin näkee sen jo silmällä, että siinä on nyt se pinno. Joo, mä tuun. Siihen tulee niinku semmonen, tulee semmonen ovela niinku säpy siihen päälle. Ja kiiltää. Siihen taisi rätti palaa tuohon. Niin vähän. Siihen taisi rätti, joo se on. Joo. Mutta muuten. Se on vähän poppa. Joo, se on vähän poppa. On se, kato, niin liukas kuin vertaa. Ja. Fantika. On muuten liukas. Tuli liukkaaksi tämä. Se on kyllä ihme aina. Joo, penkkiin ei kannata. Mut jo, niin muuten ei pysy penkissä. Ei, mutta joku semmoinen löhösohva harrikka ja Honda, niin ei muuta kuin penkkikin vaan, niin ne nahka pysyy älyttömän hyvän puhtaana ja kauan. Joo. Mutta kyllä tämä niinku sellainen tuote on, että niinku esimerkiksi käytiin yhdessä Enduro-kaupassa näyttämässä, ne sanoivat, että heillä ei ole tällaisella alaa ja harrastuksella ja tälle mitään tarvetta. Joo. Mä oon eri mieltä. Joo. Se on, niin lähtee kurakki paremmin. No se, kato, kun mä oon normaalisti laittanut siis spray-silikoonia, mitä saa kaupasta, niin lokareitten tänne alapuolelle, että irtoaa kurat. Mutta eihän se spray-silikooni pysy kauan. Ei. Se pitää joka pesun jälkeen laittaa. No, mutta jos toi nyt sattuisi pysymään siellä pinnassa paremmin, niin pysyy, se on aivan loistavaa. On, kyllä se pysyy. Joo. Kovaa käyttöä. Joo. Kyllä. Nyt se on hyvä. Kiertääks Ville sen, kun pihalla näkee, kun kiinni. On kyllä oikeesti. Ja tuo takaputkuri siellä. Kato. Hello! Tuossa on vähän vettä. Täytyy mennä täällä varmaan. Kiitos. Ja teiltähän asiakas saa sitten sen koko paketin, eikö se ole rätit? Meiltä saa rätit, meiltä saa puhdistusaineet, meiltä saa pinnot, että kaikki saa ja ammattikäyttö. Eli tätä tuotetta on kysytty jopa isoihinkin ketjuihin myyntiin, mutta me ollaan päätetty, että tämä on ammattituote ja tämä käytetään vain ammattilaisten kanssa. Joo. Eli se on niin, mutta se yksityisetkin saa ostaa. Saa ostaa, mutta ammattikäyttöön tarkoitetaan. Eli ei tule mihinkään yleiseen jakeluun. Joo, niin ettei tule Motonetin hyllyyn. Ei tule. Se ei tule sinne. Että se on, heillä on omat tuotteensa ja tämä on sellainen, että tämä vaatii vähän sellaista niin kuin osaamista kuitenkin. Joo. Ei mitään. Minä kiitän. Kiitos, että kattelitte tämän videon. Ja muistakaa, tuossa alla on kuvauksessa sitten linkit ja ei mitään muuta kuin muistakaa pitää itsestänne ja toisistanne erittäin hyvää huolta. Moikka, moi!